Eli before starting engine pre-flight on tehty. Alt static source on normal, alternator on closed, circuit breakers, kaikki on sisällä. Emergency equipment katsottiin äsken, ne on board, sitten istuimet on säädetty. Seatbelts and harness siis molemmilla on kiinni. Passengers mä oon briefannut sut ja sitten door mä katoin, että sulla on kiinni ja omalla puolella on kiinni. Avionics off, sit laitetaan BAT 2 päälle. Kuunnellaan, että tuolta rupeaa fani pyörimään. Katsotaan, että tuolle ei syty valoja. Katsotaan, että jännitemittari on tuolla vihreällä alueella, kyllä vaan. Sitten laitetaan BAT 1 päälle. Jännite edelleen ok, oil pressure valo sytty. Oil annunciator on päällä. Ja sitten mennään kohtaan starting engine, eli brakes hold, strobe on ja sitten memory itemeinä noin loput tosta noin. Parkkijarru on päällä, niin laitetaan tosta strobe päälle. Seos rikkaalle, kaasu auki. Raimataan, tonne tuli tolleen, boosti päälle, kaasu pikkasen auki, proppi on vapaa, käynnistetään. Lähti ihan hienosti. Tonni, öljypaine tuli. Laitetaan altikat päälle, laitetaan avioniikka päälle ja nyt rupee varmaan kuulumaan puhetta. Ja nyt sit säädellään vähän niitä tasoja. selvitystä meille. Valmiin rullaus Oskar Hotelle Kosia Romeo. Oskasia Romeo tiedotus X-Ray 1019 asema taso 1 ja valmis kopioimaan selvitystä. Valmis rullaamaan. Oskasia Romeo, rullautus paikalle Golf aluksi. Rullataan odotukseen Golf Oskasia Romeo. Joo, 25. X toimii. Oskar Sierra Romeo Golfista yhteys Torniin. Golfista yhteys Torniin, Oskar Sierra Romeo. Katellaan tässä rullatessa lennonvalvontamittarit, eli nyt kun käännetään vasemmalle, niin wings level decrease tuolla, heading decrease tuolla ja right. PSI näyttää nollaa, korkeusmittarit 1019 ja lukema on järkevä noin 60 jalkaa. Kiitotie 09, rullataan otukseen 18 Oskar Sierra Romeo. Joo, sieltä saa pikkasen kun niitä avaa, niin joo, varsinkin sitä helpottaa huomattavasti, kun saadaan vähän airspeedia tähän hommaan.
shift ja heading increase ja heading tuolla kanssa. Brakes oli checked, directional gyro, OSC, orientation checked, at gyro oli checked, turn coordinator checked. Mennään before takeoff lista. Doors on edelleenkin latched ja siellä puolella myös latched. Caps handle in removed. Seatbelts and shoulder harness mulla on kiinni. Fuel quantity katsotaan täältä mittareista. Kumpikin näyttää reiluu 20 ja jää ton kanssa mitä on syötetty tonne. 637 kanssa. Selector, full tank. On vähän laiska tää mikrofoni, saaks tää? Joo, sä voit tuolta säätää eli tossa sulla on squelsi. Joo. Siitä kohdalta. Sä voit sitä ite vaan kokeilla. Mulla on vähän sama juttu, mä yritän pikkasen kanssa herkentää. No joo. Sieltä se löytyy sit se optimi. Fuel selector on full tank, fuel pump on päällä, flaps pistetään 50%. Tonne puolelle tuli, valo tuli, sille puolelle tuli. Transponder, sitä meillä ei vielä oo. Autopilotti, tsekataan tässä vaiheessa. Tosta noin, heading päälle. Käännetään bugia, kääntyy vasemmalle. Oikealle, niin sauva kääntyy oikealle, keskitetään bugi. Rajoitus toimii myös. Takaisin kohdilleen. Oscar Sierra Romeo valmis kopioimaan. Oscar Sierra Romeo selvä. Tampere Pirkkalaan reittinä Elpir Bivak Velun. Lentolähdöstä nouse 3000 jalkaa QNH 1019 kohda 6056. Selvä Pirkkalaan reittiä Elpir Bivak Velun. Noustaan 3000 jalkaan. QNH 1019 koodi 6056. Oscar Sierra Romeo. Selvitys oikein. Hyvä. Autopilot on checked. Sitten navigation radios, keep GPS. Laitetaan ne nyt tässä vaiheessa, kun me saatiin selvitys. Ensin tonne ykköseen me laitetaan backupiksi toi Helsingin Porri ja kakkoseen Porvoo. Kas noin. Flight planiin laitetaan ton selvityksen mukaan, eli Elpir. Se on nyt siis yhtä kuin se Porvoo. Bivak. Oscar Viski Bravo ylitä kiitotie 09 rullaa
GPS1, V-log 1, V-log 2, 3000 jalkaa on tuolla ja eka suunta 073 lentoon lähdön jälkeen. Laitetaan se tohon muistiin. Noin. Navigation radio, se GPS on set for takeoff. Sitten tehdään koekäyttö, eli brakes hold. On päällä, se on täysin rikkaalle. Lähtee. 1700 kierrosta moottoriin. Noin. Kokeillaan laturi toimii, laitetaan tänne kuormaa. Jännite näyttää pysymään OK:lla. Sen jälkeen koekäyttö, niin tosta vaan menee Hefti. Pudottaa. Outo. Aitti. Pudottaa OK, sitten outo. Takaisin 1000 kierrosta. Sitten katsotaan täältä näin. Alternator oli checked, annunciator light checked, voltage check, pitot hiittiä. Päälle navlaittaja ei tarvita, landing light laitetaan myöhemmin. Magnetos, max drop, max diff check. Magnetos on boat asennnolla, engine parameters, kaikki näyttää vihreältä.